Moi, mä oon Arman. Mun mielestä hyvä puhe lähtee henkilökohtaisesta kiinnostuksesta tiettyä asiaa kohtaan. Jos mä esimerkin annan siitä, niin mä oon esimerkiksi aivan surkea juontaja, mutta puhujana se onnistuu se asia niin, että mä voin puhua täydelle stadionille monta tuntia jostain asiasta, joka mua kiinnostaa. Mutta jos mun pitäisi opetella jotain asiaa ja kertoa siitä, niin sitten se näkyy mussa ja se ei silloin toimi yhtä hyvin. Et mulle henkilökohtaisesti semmoinen luonteva ja aito kiinnostus jotain asiaa kohtaan, joka välittyy, kun kertoja kertoo sen kuulijalle, niin se on mun mielestä se, joka muodostaa sen hyvän puheen. Tietysti yksityiskohdat, tarinan kerronta, ne on kaikki tosi tärkeitä tällaiselle kirjallisuuden ja elokuvien ystävälle, mutta kyllä se hyvä puhe lähtee siitä henkilökohtaisesta kokemuksesta, jonka kertoja jakaa kuulijan kanssa.